lähellä mä otan näin tuosta. Perisotilaan. Lehmät kantaa pois. Katso säätiedotusta, teillä on se niin kuin pilvistä koko päivä. Joo. Saadaan kyllä soltut riviin. Ja tiedätkö, niin mä, mulla olisi ratsukoitakin tuolla ja kaikkea sellaisia, mutta... Lajonit, toi on ok. Sitten pannaan tänne harjoittua. Onko mulla vielä jossain? Niin, kato, mulla on karjakoita ja lehmiä. No eikö niin, ihania sulla, nuo? Joo, sä oot uusi. Joo, ja mulle tulee koko ajan. Nyt täytyy kaima vähän kuvailee, oppi tämmöistä videota tässä. No niin, ai. Printtaisin se maalaismaisema, ja siihen laittaisi rautalangalla nuo kiinni. No niin. Sitten siihen taakse laittaisi liimaisen lapun, että ei pientä lasta vielä. Niin siinä on tosiaan karjakko, millä on katsoppa hattu päässä, no niin. Ämpärit ja sitten on lehmät. Siinä on lehmän kellot, katoja. Aika hienoja. On, ihan hienoja. Ne on juuri sellaisia, että aikuiset ihmiset, ne on niin jotenkin nostalgisia. Niin. Näytän sitten, otan tästä nyt tuo. Se on se poistusta pinnasta. Sitten katsotaan tämän tasainen tuo. Sitten vaan tästä kaadetaan tasaisella karvalla kädellä. Oi. Yksi, kaksi ja... Vielä kolmannen kerran tuosta, niin katsotaan minkälaisia pinamiehiä sieltä tulee. Katsotaan miten kaikki onnistuu. Näin, nyt tuli ensimmäisellä kerralla. Mutta hei, jutellaan tässä vielä. Niin jutellaan. Näin, täältä onnistuu. Ja pitää laittaa vielä paraatikon. Täällä on niitä roiskeita sinne. Jätetään täältä pois sitten. Ja... Noin, ja täältä sitten terävät pois. No niin, hyvä tuli. Siin. Se on valmis. Se pannaan tänne valmiin armeijaan. Nyt se lähti sinne armeijaan paraatiin. Koittaisiko on tehdä? Mäpä muuten koitan tehdäkin. Kantturoita ja karjakoita. Ja mistä on oppinut tämän taidon? Kävikö nämä kurssia vai ihan itse? En ole itse opiskellut. Sain ensimmäisen muotin, kun yksi perikunta oli heittämässä sitä roskiin. Mä pelastin sen ja siitä se alkoi sitten. Tämä minun. Tein niitä jo aikoinaan siellä Huntsvillessä siellä. Lelukaupan pajassa ja nyt sitten eläkepäivillä pidän näitä työnäytöksiä ja näytän lapsille, miten perinnejuttuja tehdään. Ja aikuisillekin. Ja niin, mitäs sieltä tuli? Lehmähän sieltä tuli. Jaha. Sitten tuli karjakko ja sitten tuli aita. No niin, kaikki onnistui eka kerran. No niin, heti. Ei tarvi öljytä eikä noin sampallilla. Joo, ei mitään öljyä. Öljyhän, öljy on myrkkyä näillä tämmöisillä. Jotkuthan ajattelee kyllä, että... No, pannaanko siihen mitta sitten? Mä nokeen. Nämä metallimuotit, mä nokeen. Nokia. Kynttilän päällä mä annan. Noki on semmoista. Noki tekee sen luistavaksi. Joo. Siinä tuli lehmä. Sitten sitä leikataan valukaulat pois ja viilaillaan sitä taas vähän ja siistetään sitä. Niin, katsotaan mitä täältä nyt tulee täällä. Maalaisjuttuja. Ne kanttoreita ja karjakoita ja aitoja. Katsotaan mitä. No niin. Kyllä sieltä nyt vaan nyt taas lehmä tuli.